Morjesta. Mulle tuli vaan semmonen pakko taas testailla kaiken näköistä, niin onko näin hienoa ove kellään olemassa? Siis tää on mun mielestä aivan mahtava. Tosta hakarista, toikin on väärin piirretty perkele, täytyy opettaa noita. Tossa on, toi on mun dimmari, mutta tää on kaikkea hienoa, mikä on täällä, ei toi, en tiedä mitä tarkoittaa tää. Mutta kun ei käsitärisi noin paljon, niin siinä ne pikkukot tanssii vaan sillä ja ottaa relax juttuja. Sellaista sointunuottia tätä vastaavaa. Tullaan törkeä paska ja nyt on pakko lopettaa tää. Ei vie. Kattokaa paljon akuankkoja. Ai, akuankkoja. Kyllä, näin se menee.